Tervehdys kaikille kansallisen, minä olen Jay, me tervetuloa Super Mario Galaxy läpipeluun pariin, ja viime kerralla me aloitettiin jo aika kirkkaasti ja hienosti tätä meidän violettien komeettojen metsästys urakkaa ja niin violettien komeettojen ja sen myötä violettien kolikoiden ja sitten minun kuin tähtien. Joo, tajutte idean. Tämä metsästysurakan, ja tässä jaksolla nyt sitten jatketaan tätä urakkaa, ja tää pitää näemmä aloittaa aina tällä, että me saadaan tota nämä komeetat edes näkyviin, niin täytyy ruokkia tuota läskipersettä. Että sen nälkäisen luman, viimeisen nälkäisen luman avaaminen kestänee vielä jonkun, ai vittu, kestänee vielä jonkun aikaa, koska me joudutaan joka kentän välissä 20 tähtipalaa tuhlaamaan, laittamaan. Ei siis tuhlaamaan, vaan laittamaan tuohon komeettojen niin kuin ilmestymiseen. Tietenkin mä voisin aina välissä käydä vetämässä jonkun kentän, että mä saisin kerättyä normaalisti komeettoja tai noita tähtipaloja, ja sitten nämä komeetat taas ilmestys, mutta se on vähän enemmän aikaa vievä prosessi. Et mä sit mieluummin vaikka kerään loput tähtipalat siihen viimeiseen nälkäiseen lumaan, niin mä kerään ne sit vaikka tuolta niinku offscreenina ja sitten käyn avaamassa sen. Mutta nyt sitten ollaan rantapommitusta violetteihin kolikoihin. Ja tää ei oo aikaraja, koska tota, vaikka tää on tämmönen pieni alue, niin tää ei kävis tänne pirtaan, että tää on aikaraja. Koska me ollaan rennastiin rännällä! Jee. Yeah. Ja täällä on tosiaan, täällä taitaa olla tasan 100 kolikkoa, joten tota, oho. Tasan 100 violettia kolikkoa, ja mä veikkaan, että meidän paras veto olisi se, että me voitais ehkä nopeuttaa tätä pikkasen, elikkä tota, joo. Editoi JM:lle sellainen huikkasu, että sanotaan vaikka tossa, sit kun ollaan vaikka, no joo, en mä tiedä. Nopeuta silloin, kun itsestäs tuntuu hyvältä. Oi, se oli muuten nätti. Se oli nätti hyppy. Tonne käyttää jousta, että tonne pääsee. Pääsisikö pelkällä backflippi-kompolla? Oi mitä? Ei! Ui vittu. Siinä oli 100 violettia kolikkoa. Ja meitä ottaa tähti tuolla. No se on itse asiassa hyvä, että mä hyppään tästä näin tällä jousimarjolla alas. Sitten mä vaan polskin sinne. Ainakin tähän asti, koska sitten mä long jumppaan. Tästä näin ja pyörähdän. Mitäs muuten tämä coachi tässä sanoo, jos mä sille nopeasti huikkasin? Aha. Vapaa uintia. Tänään luossa. Se oli
Se oli niinku vissi ensimmäinen tähti tässä hommassa. Mutta tosiaan editorit se ei varmaan nopeutti tätä sen verran, että tota... Ei ihan tuhottosti mene aikaa. Mä veikkaan, että... Hetki. Sinä, kerro mulle huonot uutiset, tohtori. Onko sulla paljon eliaikaa? Taas joutuu 20 kuluttaa. PRP! No niin, nyt tultiin tänne makuuhuoneeseen, kun täällä on meillä tuota komeettoja. Kaksi. Kolme. Kolme violettia komeettaa odottaa ja... Voi vitun vittu! Tästä jaksosta saattaa tulla vaan kolme tähteä, koska... Mennään nyt sit Freeze Flameen, joka on meikäläisen henkilökohtaisessa historiassa vittumaisimpia. Mä veikkaan, että mä oon monenkin ihmisen historiassa vittumaisimpia violetteja komeettoja, koska täällä on ihan vitun paljon näitä paikkoja, mihin pitää mennä, että saa violetti. Kun niinku viimeinen on tuolla, missä on toi Captain Toad, tuolla ihan huipulla. Ja... Tässä mä sanon suoraan, että editorit se ei rupee nopeuttaa niin kun per heti, kun meikäläinen saa suunnilleen lauseen loppuun. Kiitos, Nam! Oho, 80 kolikkoa kerätty. 20 jäljellä. Ja... Tää kuulostaa jotain avaruuslogilta. Tää on niinku... Tota... 20 on vissiin täällä nyt tosissaan 19, mutta tosiaan niin... Tää alue, täällä on se mikä on varmaan se vittumaisin, että tota, myös tuon takia. Oho, enpäs meikkäänyt vielä tästä tuotosta. Tosiaan, niin toivottavasti tota, editorit CM on oikeasti niin kun hyvin onnistunut tämän nopeuttamaan, että tää on todennäköisesti joudutaan hieno tämmönen editointikikka, minkä minä tuun nyt paljastamaan, mikä mä tuun todennäköisesti hyödyntämään, jos meinaa jaksosta muuten tulla liian pitkiä. Niinku vaikka nopeuttaisikin, niin tehdään nopeutukset niin, että leikkaa ne erillisiin videoprojekteihin ja renderöi ne niinku omanaan, omina videoinaan. Ja sitten tota, niinku ne nopeutuskohdat, ja sitten mä vielä niinku nopeutan ne niinku kertaalleen renderöidyt nopeutukset, niin mä niinku, että ne on niinku sitten jollain nelinkertaisella nopeudella tai jotain. Onks tässä muuten, onks tässä tulla noita palloja tuolta? Ei. Jännä, että tässä ei tuu. Okei, täällä vissiin pitää silti sulattaa jotain. Mä en haluaisi käyttää noita, koska mä veikkaan, että mä joudun vielä toisen kerran käymään, niin mä en noita kaikkia tosta ota alas. Tuppas nyt sieltä. Aa, täällä on toinen, no sit ei oo mitään hätää. En uskalla lähteä longjumppaan tosta, vaan mä longjumppaan tästä. Noin. Täällä on lumiukko, joka täytyy paskoa.
Aivan! Täällä pitää tehdä vielä Leap of Fate. Eikö se oo kivaa, hei? 8 jäljellä. Oi, ei. Koska jos mä en oikein muista, niin nuo työntää semmoseen liukumäkeen, joka työntää suoraan mustaa aukkoon. Tai joka menee suoraan mustaa aukkoon, niin sitten ei, se ei oo hyvä. Hetkinen, 4. Tuolla on 2. Okei. 2. Mis tää vie? Jossakin on vielä tossa! Onneksi toi kamera kääntyy just noin, koska muuten toi olisi ihan mahdoton niinku huomata, ellei niinku tietäs. Huhhuh, en muistanut nimittäin. Saatiin 100 kolikkoa ja se tarkoittaa, että me saatiin toinen komeettotähti. Huhhuh. Tässä meni vielä vähemmän aikaa, kun mä odotin. Mä odotin, että tässä menee vähintään 1,5 tuntia tässä, koko tässä kentässä pelkästään, koska tää on tosi pitkä. Mutta hyvin menee. Meillä on nyt viimeiset 10 komeettaa tai tähteen jäljellä. 10 tähteen jäljellä ja niistä... Onko nyt sitten 6 tähteä on enää niinku noita... violetteja komeettoja, niin me ollaan niinku tosi hyvässä vaiheessa jo. Kyllä, 10 jäljellä ja siirrytään seuraavaan komeettagalaksiin. Mä tosiaan nyt nää skippaan suoralta kädeltä. Niin nähään taas sit seuraavan kentän valikossa, että miss mennään. No niin, makuuhuoneessa oli tää toinenkin. Tai niinku tietenkin mä muistin, että täällä on näitä vielä lävistämättä näitä galakseja, niin täällä, ei mun pitänyt, mun piti painaa aata, että mä saan käännettyä tätä, koska Dusty Gardenissa on vielä yksi, mutta sitten Dusty Dunesista löytyy myös yksi. Et makuukammariin laitettiin aika paljon näitä violetteja komeetteja, että onko tämä joku vihjaus? Joo. Ja siis me ollaan vedetty aikaisemmista observatorioista jo niinku varmaan ennen tätä rumpaa ollaan kuitenkin vedetty näitä violetteja kolikoita, niin ei oo mitään ongelmaa, joten Purple Coins in the Desert. Ei ole muistaakseni aikaraja. Ei. Kyllä. Hyvä. Joten... varmaan taasen... että hyvin paljon tulee varmaan sisältämään nämä loppupään jaksot nopeutuksia, nämä violetit kolikot. Mä olisin voinut tehdä fiksusti se, että mä olisin vaikka jokaisen jakson... kun vielä ei aloitettu tätä violettien kolikoiden rumpaa, niin mä olisin voinut tehdä jonkun, että... mä olisin voinut vaan jonkun hienon trikin tehdä, että... vetään yhden tämmösen aina välissä näitä tämmösiä, missä vaan kerätään ilman aikataulua, mutta minun mielestä se... en mä tiedä, kyllä se vaan toimii näinkin, että mä kerään näitä tälleen niinku nopeutettuna, että työ saattoi nähdä sit ne niinku parhaat palat, jos tässä tapahtuu jotain jännää. Kuten meikäläisen kuolema tai jotain. Koska minähän osaan tunnetusti pelata Marioa, niin kuolema ei oo mikään niinku täysi mahdottomuus. Ja mä en meinasin hypätä jo niinku tonne tappavaan juoksuihin. Ui! Hiekassa ei ole violetteja kolikoita. Voi kiitos, se on vaan tommoista tappavaa hiekkaa, niin mä veikkaan, että se siellä ei oikein pystys olemaan. Okei. Kävitkö itse kattomassa vitun paskaläjä? Siis oikeesti, muuttuuks nää jotkut sitten tavallisiksi, kun aina tekee jotain, vai mikä tässä on? Koska ei noita roskamuodeja, koska... tai sit voi, mä en vaan tiennyt, jes. Joo, hyvät naiset ja herrat, minä luulin, että näihin jannuihin, joilla on...
tota paskaa pyörii tossa pyörteessä, niin niihin ei voi niinku ottaa tota tuntumaa. Että tota, niistä ottaa niinku damakee heti, jos niihin niinku koskee. Mutta näin mäkin voin olla väärässä. Toisin sanoen meikäläistä ottaa pieni kiertoreitti, tai pitää palata vähän matkaa takasi. Joten tuota... Terve vaan, niin kahvista. Mä sanon, että sä kerrot mulle siitä. Mario-peleissä täytyy puhua NPC:ille, että ne vittu opettaa, että tornadoihin voi nousta kyytiin. Ei vittu! Mitä se Sikeru oli mennyt vetämään, kun se tämän idean keksi, että NPC:ille pitää puhua? Tarkista, että ei oo jäänyt joka. Hyvä, kun on vielä kahtoo tommosilla sieluttomilla silmillä, että... Sinä... tykkään siitä, kun pyörit sisälle. Hyi. Kuulostaa... Samaan aikaan kuulostaa älyttömän härskiltä ja sitten älyttömästä hyi... Silleen älyttömän härskiltä, että hyi kamala, että joku niinku pyörittelee. Hyi. Seksin 101, älä pyöri toisin sisällä. Hyi, hyi. Mä joskus vihaan itteeni tämmöisistä asioista. Tämmöiset on pienet asiat, jotka saa mut vihaamaan itteeni ihan helvetisti. Ei kun joo, näissä tornadoissa oli tää, että... Kun näihin ei voi jokaiseen joka suunnasta tulla näemmä. Au. Niin kuin huomataan, näissä on näitä kiviä, jotka sattuu. Sen takia mä erehdyin luulee, että nää on niin... Näin, kaikki oli sellaisia, että näihin ei voi mennä. Vittu, kun noista ei voi palauttaa helaa noista violeteista kolikoista. Au. Vittu, jos mä nyt kuolen, niin mä lyön itteeni. Yes, viimeinen kolikko ja siihen tähti ilmestyy tohon alas eikä tähän vittu tähän ylös, mistä tää... Näin. Yes, hyvä, saatiin tähti. Musta tuntuu kyllä pikkasen. Mulla on semmonen pieni fiilis, että mä voitais kyllä melkein lopettaa tää jakso tähän, koska meillä on mennyt jo niin... No mä oon jo puoli tuntia periaatteessa tehnyt tätä. Kerännyt näitä. Mutta taas toisaalta mä haluan olla sananimittainen mies. Joten palataan hetki kuluttua. Joo, olen sananimittainen mies ja kerään sen 4 tähteä per galaksi, niin saatetaan samalla tuo Ghosty Gardeni ja sen myötä Bedroomi kaikki galaksit päätökseen, että kerätään täältä nämä violetit komeetat. Tai tää on viimeinen violetti komeetta. Ja tosiaan mennään kupeen. Palapelikupeen. Onks se nyt sitten niinku kupeen joku serkku? Mennään kerää täältä violettia kolikoita ja musiikista. Ja kentästä päätellen tämä on ajastettu, eli 100 kolikkoa. 2,5 minuutissa, huhu. On mennyt vaikeeksi. Ja täällä taitaa olla aika... Okei, täällä on 150, eli meillä on niinku varaamista 50. Joo, moi. Meillä on 50 varaa näitä missata. Tai nyt kiertää. Niin otetaan sekin huomioon. Niin tätä tuskin tarvii nopeuttaa, ellei tätä joudu vetämään uudestaan. Niin
hyvällä määrällä päästään tää ekalla yrityksellä läpi kuitenkin. Pitäisi olla noin 50 siitä, kun on noin puolet ajasta mennyt, eli kun on minuutti 15 sekuntia jäljellä, niin sitten olisi sitten enemmän niin kuin puolet. Ja nyt me ollaan niinku aikataulusta edellä vähän se, koska mulla on jo tuo 50 ja vielä yli puolet ajasta jäljellä. Hälyttääköhän toisen? Ei hälytä tuossa 1.15 kohdalla, koska... Oi! Okei, no oikein hätää täältä alhaalta nopeasti nää. Joo, heippa kumpa. Oho! Au, moi. Niin minäkin sinua. Veikka täät varmaan saadaan loput, koska... Joo, täältä saadaan loput, sit meidän pitää vielä päästä varmaan takaisin alkuun, mutta... Näin. Tentiin semmonen navigaattori, joka näyttäis nyt, että missä suunnassa se tähti on, niin ois kätevä, mutta ei kun se onkin tossa. Mä oonkin hyvä mies. Olen hieno mies. Tai sitten en. Kouvasen nimittäin tähtiä Porschesta. Mutta se oli neljäs tahti ja sehän tarkoittaa yksinkertaisesti sitä, että me päätämme tämän Mario Galaxyin läpimeluun jakson tähän ja ensi kerralla me jatkamme seuraavaan observatorioon ja se onkin konehuone. Siellä on kolme galaksia odottaa meitä violetten ja komeettoineen, mutta eikä se ole siinä, minä olin. Se ei ole minä, Aisaakeli. Minä olin Aisaakeli, hehehe. Ei, minä olin CM. Ja nyt mennään kahtoon, paljon meillä on tähtiä jäljellä. Paljon meillä puuttuu. 8 tähteä. Niin meillä on peli läpi. Sitten voidaan siirtyä finaaleen. Eli pahman 3 jaksoa tosiaan luvassa. Minä olin CM ja me palataan seuraavassa videossa. Se on morjens.